Oikein hyvää äitienpäivää Etelä-Pohjanmaalta. Yleisurheilukausi on kohta alkamassa toden teolla ja perinteisen mukaan se alkaa kotimaassa maastojuoksun SM-kisoilla. Tänä vuonna kilpailupaikkana on Lapua. Kestävyysjuoksun lajipäällikkö Tomi Ekblom, tuorein meriitti 12 tila SM-kisoissa eilen, mutta menneenä vuosina loistava estejuoksija, MM-finalisti, olympiafinalisti, EM-finalisti. Kilpaillaanko nyt jopa liiankin hyvissä olosuhteissa? No ei suinkaan, vaikka aurinko paistaa, niin ei täällä nyt hellettä vielä kuitenkaan ole, että tuskin kukaan lämmön takia läkähtyy reitille. Päähuomio tänään kohdistuu totta kai miesten kahteen sarjaan, 4 ja 12 kilometrin kilpailuihin ja sitten naisten 6 kilometrin kisaan. Mitä odotat näiltä matkoilta? No odotan tietysti meidän valmennustukiurheilijoilta hyvää esitystä ja sille, jotka tänään pärjää, niin tietää, että he ovat kesälläkin sitten niitä kärkipään juoksijoita. Vaikeet on tästä vetää mitään johtopäätöksiä, että millaisia aikoja kesällä tullaan juoksemaan. Mutta tästä heti näkee kyllä, että tuo ja tuo kaveri on hyvässä kunnossa ja odotukset häneen sitten tietysti kasvaa. Nyt kun nimiä katsotaan, niin totta kai me kaikki ilmeisesti odotamme Samuli Vasalalta jo jonkunlaista näyttöä, minkälainen kesä on tulossa sitten, kun ratakausi lähtee liikkeelle. Mitä sinä odotat tänään Samulilta? No kyllähän Samuli ilman muuta ennakkosuosikki on lyhyelle matkalle ja hän osoitti jo pari viikkoa sitten Aulangolla olevansa kunnossa ja toivon, että kumminkin jos ja kun ehkä Samuli voittaa, niin muut juoksijat ovat mahdollisimman lähellä häntä, mitä tarkoittaisi, että tultaisiin laajemmalla rintamalla sitten kesään. Olet tuore mies tässä tehtävässäsi. Minkälainen työsarka sinua odottaa? Olet päässyt kuitenkin perehtymään nyt tähän materiaaliin, mikä on käytössä. Minkälainen työsarka tämä on kaiken kaikkiaan? Tämä on tietysti hyvin mielenkiintoinen ja haastava silleen, että meidän tulostaso ei ole viime vuosina ollut mikään häikäisevä, mutta meidän etu on siinä, että nämä juoksijat sekä naisissa että miehissä, he ovat suurin osa nuoria, kehityskykyisiä ja mitä nyt on seurannut heidän harjoitusohjelmia, niin kiristämisen varaa on vielä melko paljon ja nythän meillä on hyvä porkkana vuoden 2005 MM-kisat Helsingissä, jossa on mahdollisuus edustaa kotimaata, mutta ne tulosrajat sinne on erittäin kovat, eli työtä ja sitten vielä työtä, niin saadaan juoksijoita sinne. Ensimmäinen kilpailu, joka täällä ratkaistaan, on alle 20-vuotiaiden naisten 4 kilometrin kilpailu ja siinä ehdottomana ykkössuosikkina lähtee mestaruutta puolustava Oulun Pyrintöä edustava Elina Lindgren. Kilpailunumerokin on viime vuotisen sijoituksen mukainen eli 1 ja hänen vieressään viime vuoden 2 Riina Tolonen, joka edustaa kenttäurheilijat 58 nimistä seuraa. Ja jos sitten näitä ennakkosuosikkeja haetaan lisää tähän kilpailuun, niin ehkä numero 44 Linda Vesiaho ja 48 Jonna Välimaa, jotka tänä vuonna jo tiejuoksussa ovat tässä ikäluokassa sijoittuneet niin, että Välimaa voitti mestaruuden ja Vesiaho oli kilpailun 2. Kaiken kaikkiaan 40 kilpailijaa lähtee tavoittelemaan Suomen mestaruutta. Sarjana on siis ikäluokka alle 20 vuotta ja matkana 4 kilometriä. Ja tarkkaa toimintaa, niin kuin kisassa pitää olla, arpaat lähtöviivan taakse. Ja sen jälkeen lähdetään liikkeelle. 2 kilometrin lenkki kierretään siis 2. Ja se peruslenkki juostaan kaikissa kisoissa, riippumatta siitä, onko matkana 4, 6 tai niin kuin miesten pisimmällä matkalla 12 kilometriä, joten se tulee kyllä juoksijoille tutuksi tämän kisan aikana, niin kuin myöskin television katsojille. Samaa lenkkiä kierretään joka kisassa. Sääolosuhteet siis erinomaiset, ehkä jopa liiankin hyvät maastojuoksuun, koska ainakin muualla Euroopassa maastojuoksu on ennen kaikkea talvilaji, mutta nyt kilpaillaan näissä olosuhteissa, ainakin katsojille taatusti olosuhteet kelpaavat. Lämpötila nousee päivän aikana 15-20 asteen välille, aurinko paistaa lähes pilvettömältä taivaalta ja tuulta on jonkun verran, se lienee ainoa haittatekijä, etenkin niillä osuuksilla, jolloin se on vastainen, mutta siitä läpi on puskettava ja alku taival näyttää siltä, että ennakkosuosikit Elina Lindgren ja Riina Tolonen tässä kärjessä viilettävät ja muilla on sitten täysi työ pysyä tässä vauhdissa mukana. Yhden kierroksen verran Riina Tolonen pysyi ennakkosuosikin Elina Lindgrenin vauhdissa, mutta sitten jälkimmäinen 2 kilometrin lenkki
joka tietysti on sama kuin se ensimmäinenkin, on tuonut ratkaisun, eli viime vuoden mestari Oulun Pyrintöä edustava Elina Lindgren on uusimassa mestaruutensa. Vuosi sitten hän voitti Riina Tolosen 20 sekunnilla ja ilmeisesti aikaero tänäkin vuonna lienee samalla tasolla. Voi olla hieman suurempi, hieman pienempi, mutta joka tapauksessa tässä ikäluokassa edelleenkin Elina Lindgren on aivan ylivoimainen Suomen mestaruuskisoissa. Ja näin hän on kaartumassa kohta jo sitten maalialueelle. Yleisöä on paikalla ihan mukavasti, saisi olla tietysti enemmänkin, mutta kun on äitien päivä tänään, niin tietysti päähuomio monen osalta kohdistuu ihan toisaalle kuin näihin maastojuoksukisoihin, mutta joka tapauksessa Elina Lindgren Oulun Pyrintö, alle 20-vuotiaiden ylivoimainen mestari, ja eroa seuraavaan on kertynyt kyllä niin paljon lisää, että viimevuotinen voittomarginaali 20 sekuntia ilmeisesti jopa tuplaantuu, nimittäin vieläkään ei Riina Tolosta näy tässä maalialueella. Kolmostilasta on käyty myöskin aika ankaraa ja tasaista kamppailua. Siellä ovat olleet viime vuoden 7. Marika Jänkä, Kaustisen Pohjanveikot ja sitten tiejuoksun tämän vuoden Suomen mestari, Vammalan seudun Voimaa edustava Jonna Välimaa, mutta tällä kaksikolla taas oli sen verran paljon takamatkaa kiinni otettava, että tuskin ovat ehtineet Riina Tolosan vauhtiin, niin kuin eivät ole ehtineetkään, koska tässä tulee Riina kakkosena, eli hänkin uusii viime vuotisen sijoituksensa, mutta tappiota tulee viime vuoteen verrattuna yli tuplasti, eli vuosi sitten hän hävisi Elina Lindgrenille 20 sekuntia, ja nyt tulee eroa ykkösen ja kakkosen välille kutakuinkin 50 sekuntia. Järjestys sama, eli ykkönen Elina Lindgren, kakkonen Riina Tolonen. Elina Lindgren uusi siis viimevuotisen mestaruutensa omassa ikäluokassaan 47 sekunnin erolla Riina Toloseen, bronssille Jonna Välimaa, ja lista eteenpäin kertoo siitä, että tämän päivän ykkönen naisten sarjassa, alle 20-vuotisten sarjassa, oli aivan omaa luokkaansa muihin nähden. Alle 18-vuotiaiden poikien sarjan ykkönen Lauri Tonteri, Hartolan Voima, raju kirikamppailu päättyy hänen edukseen. Kakkoseksi sijoittuu samalla ajalla Tuomas Jokinen, Liedon Parma, ja pronssimitalisti on Henri Manninen, Kangasniemen Kalske. Neljä Siiro Niskanen, viides Ilkka Junnila, sitten oli Päivärinta, Severi Mäkinen ja Jarkko Järvenpää. Alle 23-vuotiaiden naisten sarjassa mestariksi juoksi Ulla Tuimala, Äänekosken urheilijat. Vielä vuosi sitten hän oli alle 19-vuotiaiden sarjassa kolmantena, mutta nyt mestaruus tässä sarjassa. 13 sekunnin erolla viimevuotiseen kakkoseen Suvi Myllymäkeen. Ja Mari Järvenpää tänä vuonna kolmas. Hän oli viime vuonna 12, joten kunnon kohennus hänellekin tuli tämän vuoden kisoissa verrattuna viimevuotiseen saavutukseen. Seuraavaksi siirrymme sitten miesten sarjaan ja matkana 12 kilometriä. Ja siinä ensimmäisen listan osalta jo saamme todennäköisesti suurimmat ennakkosuosikit, ja elleivät riitä, niin sitten toiselta sivulta otetaan muutama lisää. Tässä nimittäin periaate on se, niin kuin kaikissa muissakin sarjoissa, että mitä alhaisempi kilpailunumero, sitä parempi sijoitus viime vuodelta on plakkarissa. Eli viime vuoden mestari on numero 1 Jussi Utriainen, Lahden Ahkera, ja hän voitti mestaruuden myöskin vuonna 2000. Viime vuoden kakkonen on siis Pasi Mattila, Turun Urheiluliitto, Jari Matinlauri numero 3, viime vuoden kolmonen, hän edustaa myöskin Lahden Ahkeraa. Viime vuoden nelonen Ville Hautala ei lähde tälle matkalle, mutta sitä vastoin viime vuoden viidenneksi sijoittunut Mikko Virta on mukana, Maaria Mahti hänen seuransa, Toni Paunonen numero 6, Imatran urheilijat on mukana, Juha Nurminen, Lahden Ahkera numero 7, Liberin Taimia edustava Yrjö Pesonen numero 8, Viipurin urheilijoita edustava Kari Pietre numero 9 ja Teivo Steijersiä edustava Veli-Matti Ranta viime vuoden 10. Siinä kärkeen ehkä kovimmat ehdokkaat, koska näillä kaikilla mainituilla juoksijoilla on myöskin aikaisemmilta vuosilta erittäin hyviä sijoituksia nimenomaan tällä pitkällä maastonjuoksumatkalla. Ja tältä kaudelta löytyy jo yksi vertailukilpailu. Nurmossa käytiin Suomen mestaruus tiejuoksukilpailut huhtikuun 6. päivänä, ja silloin miehet juoksivat puoli maratonin, eli melkein tuplamatkan tämän päivän matkaan verrattuna. Silloin Yrjö Pesonen oli ykkönen, Juha Helsteen kakkonen, Santtu Mäkinen kolmas, Santtukainen juokset tässä kisassa, Marko Vaittinen neljäs, joten kyllä tältäkin kaudelta jo löytyy hyvää vertailupohjaa näiden kilpailuiden suorituksiin, mutta voi kuvitella, kun 54 kilpailijaa on mukana, että
alussa kuitenkin hieman tässä passaillaan ja katsotaan kuka lähtee pitämään vauhtia. Nyt näyttäisi siltä, että Turun Urheiluliiton edustava Jussi Virtanen numero 61 on kärjessä ja siniasuinen juoksija siellä hieman vasemmalla on Juha Helsteen Turun Veikkoja edustava. Monen mielestä vaikkapa mestariehdokas tämän päivän kisassa ja saattaa olla, että Juha Helsteen tänään pesee koko muun porukan. Vaikkakin tosiaan kahden aikaisemman vuoden mestari Jussi Uutrainen on puolustamassa titteliään. Ja myöskin vuoden 1999 mestari on kisassa mukana. Hän on siis tänään kilpailunumeroa 2 kantava Pasi Mattila, viime vuoden kakkonen. Ja vuoden 1998 mestari Ville Hautala on siis tänään poissa. Mutta Ville ilmeisesti sitten juoksee lyhyemmän matkan. 63, siinä Helsteinin vieressä on Ville Keihänen, Viipurin urheilijat, mutta kärjessä juoksee edelleenkin Jussi Virtanen, Turun Urheiluliitto ja hänen numeronsa 61. Ja edelleenkin tämä alkuvauhti on sen verran sopivaa ilmeisesti kaikille, että ihan sulassa sovussa jokainen löytää tässä oman paikkansa ja kukaan ei näytä oikein pahasti vielä putoavan kyydistä, joten tässä varmasti kisan aikana vauhti kiristyy jonkun verran, että saadaan hieman seulontaa, koska tuskinpa tämä koko kilpailuryhmä pysyy kasassa ihan viimeiselle kierrokselle asti. 6 kertaa nämä juoksijat joutuvat kiertämään tämän 2 kilometrin lenkin. Ja vieläkin järjestys pysyy samana. Nyt on sinne hivuttautunut myöskin lähelle kärkipaikkaa numero 3, eli Jari Matinlauri, Lahden ahkera, viime vuoden 3. Ja hänellä on ehkä aika rankka kokeilu, koska Matinlaurihan ratajuoksijana tunnetaan nimenomaan 1500 metrin juoksijana, vaikka hän on myöskin 3000 metrillä tehnyt hyviä tuloksia, mutta hän juoksee ehkä tänään hieman sellaista ylipitkää matkaa, mutta katsotaan mihin riittää tällä kertaa. Pian on täyttymässä 3. kierros, eli puolet matkasta on juostu ja näyttää siltä, että viime vuoden SM-maastojen 7. lyhyellä matkalla Simo Vannas HKV pitää sen verran kovaa vauhtia, että tällä hetkellä vain Juha Helsteen, joka viime vuonna oli 6. 4 kilometrin matkalla pystyy seuraamaan hänen vauhdissaan. Ja sitten siellä on myöskin viime vuoden 3. pitkällä matkalla Jari Matinlauri, Lahden ahkera, mutta 2 aikaisemman vuoden mestari Jussi Uutriainen on joutunut antamaan periksi. Eli tässä on tällä hetkellä kärki kolmikko karkaamassa muilta, mutta vielä on puolet matkasta jäljellä. Kärkikolmikko on pysynyt yhdessä myöskin seuraavilla kierroksilla ja nyt kun viimeistä kierrosta jo juostaa, niin edelleen 3 ehdokasta mestariksi. Eli Simo Vannas, HKV numero 20. Hän on ollut kärjessä 2. kierroksen alusta lähtien. Sitten vieressä numero 3, viime vuoden pronssimitalisti Jari Matinlauri, Lahden ahkera. Ja 3. tässä kärkiryhmässä on Turun Veikkoja edustava Juha Helsteen numero 62. Ja sikälikin mielenkiintoinen kolmikko tämä on, että tosiaan viime vuonna Matinlauri oli pronssilla tällä matkalla. Ja Juha Helsteinillä on myöskin urallaan 1 pronssimitali SM-maastosta, mutta se on lyhyemmältä matkalta. Ja se on vuodelta 1999 vuosi sitten. Helsteen kilpaili myöskin lyhyemmällä matkalla, oli silloin 6. Ja 3. kärkiryhmässä oleva eli johtopaikkaa pitävä Simo Vannas oli vuosi sitten lyhyemmällä matkalla 7. SM-maastoissa. Ja tässä on menty erittäin tasasta vauhtia. Ensimmäinen 2 kilometrin lenkki juostiin 5:53, toinen 5:56, sitten 2 seuraavaa 6 minuuttiin ja 5. kierros vei aikaa 6:11 ja lähes koko matkan johtanut Simo Vannas on nyt tehnyt sen verran rankkaa työtä, että kun kirivaihe alkaa tällä viimeisellä kierroksella, niin hänellä ei ole sitten asetta enää vastata Jari Matinlaurin ja Juha Helsteinin irtiottoon ja näin mestaruus on enää 2 kauppa. Mutta hyvän työn Simo Vannas kyllä teki matkan aikana. Hän piti tasaista hyvää vauhtia. Se pudotti kaikki muut mestariehdokkaat, myöskin 2 aikaisempaa mestaruutta voittanut. Jussi Uutriainen totesi vauhdin liian kovaksi ja hän kamppailee tällä hetkellä hieman taaempana heikommista sijoituksista. Mutta Vannaskin pyrkii kyllä pysymään tässä Helsteinin ja Matinlaurin vauhdissa, mutta ei näytä kyllä nyt enää sen verran tuoreelta, että voisi kuvitella hänen ehtivän kärki kaksikon vauhtiin, joten kyllä tässä Helsteen ja Matinlauri keskenään mestaruudesta kamppailevat, mutta kumpi tahansa voittaa, niin saamme siis aivan uuden mestarin nimen tällä pitkällä matkalla, koska kummallakaan ei ole aikaisemmista vuosilta maastojuoksumestaruutta. Hieman siinä Matinlauri kompuroi, mutta ei kuitenkaan niin pitkälle
mennyt tämä kompurointi, että hän olisi joutunut konttaamaan. Siinä sai nopeasti juoksurytmistä kiinni ja tulee edelleenkin siinä Helsteinin takana hyvävoimaisen näköisenä. Mutta aika pian tämän homman on ratkettava, koska matka käy sen verran vähin, että tässä on viimeinen kilometri jo menossa. Helsteinillä siis tältä vuodelta jo yksi meriitti SM-tasolta. Tiejuoksun kakkostila Nurmossa 6. päivänä huhtikuuta Yrjö Pesosen takana. Silloin tällä hetkellä tässä kisassa on tilanne toisinpäin. Pesonenkin on nimittäin kyllä ihan hakemassa hyvää sijoitusta jälleen kerran, mutta hän on tällä hetkellä kamppailemassa noin sijoista 5-6. Helsteen sitä vastoin kamppailee mestaruudesta, mutta siinä on yksi mutta vielä. Ja se mutta on Jari Matinlauri, jolla tunnetusti on aika hyvä loppukiri, jos se sen varaan tämä homma menee, niin kuin näyttää menevän. Kohta 35 minuuttia lähdöstä ja loppuaika painelee hieman päälle 36 minuutin, ellei tässä sitten viimeinen kierros mennä aivan huimaa vauhtia. Ja kannustusta tulee radan varrelta ja vaihteeksi sitten muutetaan järjestystä. Matinlauri irtoaa pieneen kiriin jo tässä vaiheessa ja hetkessä Helsteen jää muutaman metrin, mutta ei kuitenkaan vielä luovuta, mutta Mailerin kirinopeudella Matinlauri tässä on irtoamassa pahimmasta kiistakumppanistaan ja näin näyttää siltä, että mestaruus menee tänäkin vuonna Lahden Ahkeraan, mutta mestarin nimi vaihtuu. Viime vuonna ja vuonna 2000 mestarin nimi oli Jussi Utriainen, sama seura, ja tänä vuonna Jari Matinlauri jatkaa seuran perinteitä. Hän on loppukirissä itse asiassa aika ylivoimainen ja Helsteen tyytyy sovinnolla kakkostilansa. Ei pysty vastaamaan Mailerin herkkään kiriin ja näin Jari Matinlauri juhlii ensimmäistä maastojuoksumestaruuttaan. Helsteen häviää hänelle kymmenisen metriä, no tulee siinä parikymmentä metriä vähintään eroa. Helsteenkin on tyytyväinen suoritukseensa ja syytä on ollakin tyytyväinen. Hänen seuransa on Turun Veikot ja sitten lähes koko matkan vauhtia pitänyt Simo Vannas tulee hetken päästä maaliin ja näin tämä kärkikolmikko karkasi jo toisella kierroksella. Järjestys muuttui matkan aikana. Rankasti töitä tehnyt Simo Vannas joutuu tyytymään pronssimitaliin, mutta teki miehen työn tässä kisassa, jossa mestariksi juoksi Jari Matinlauri Lahden Ahkara. Jari Matinlaurille siis ensimmäinen yleisen sarjan maastojuoksumestaruus. Alle 23-vuotiaiden mestari hän oli jo vuonna 1998. Mestaruus tuli 7 sekunnin erolla Juha Helsteenin. Kolmas oli Simo Vannas, maratonari Yrjö Pesonen 4. Ja viime vuoden mestari Jussi Utriainen tänään vasta 11. Mutta niinhän urheilussa usein käy, että eilinen mestari on tänä päivänä jollakin toisella sijalla. Jukka Keskisalo oli alle 23-vuotiaiden sarjassa aivan omaa luokkaansa. Joensuun Katajaa edustava urheilija voitti oman sarjansa 0.5 minuutin erolla kakkoseen Juho Pirkolaan, joka edustaa Kälviän Tarmoa. Kolmas oli Juha Vesala, kenttäurheilijat 58. Ja ylivoimaa nähtiin myöskin alle 18-vuotiaiden naisten sarjassa mestari Sanna Kaaria, Haminan Ponteva. Kakkoseksi Milla Kasurinen, kenttäurheilijat 58. Ja pronssille kovan kirikamppailun jälkeen Katriina Välimäki, Noormarkun Nops. Tämän jälkeen on aika sitten siirtyä seuraamaan naisten kilpailua. Naiset juoksevat 3 kierrosta, eli matkalle tulee pituutta 6 kilometriä. 44 osanottajaa on mukana kilpailussa, mutta ei viime vuosien suvereenia juoksijatarta Anne-Mari Sandellia ole lähtöviivalla. Hänhän ei pysty tänä vuonna kilpailemaan laisinkaan. Vammat pitää ensin hoitaa sellaiseen kuntoon, että ura voi jatkua, mutta sehän takaa ilmeisesti aika jännittävän ja tasaisen kilpailun, jossa löytyy paljon suosikkeja. Anne-Marihan on hallinnut tosiaan naisten rata- ja maastojuoksua kohta vuosikymmenen Suomessa. Hänellä oli mestaruusputki alullaan jo 94 maastojuoksussa. 98 Päivi Tikkanen ehti väliin nappaamaan yhden mestaruuden. Silloinkin Anne-Mari oli poissa. Muuten sarja on ollut katkeamaton viime vuoteen asti, joten nyt sitten jännätään, kuka tänä vuonna mestariksi juoksee. Voisi olla esi-